Täällä Rauli Virtanen. Tämä on valokuvanäyttelyni Tytöt kriiseissä. No niin, nyt olemme Irakin Kurdistanissa huhtikuussa 1991, muutamia kuukausia sen jälkeen, kun Persianlahden sota oli päättynyt Saddam Husseinin armeijan tappioon. Olen kuvannut pakolaisia maailman eri puolilla jo Vietnamin sodasta lähtien vuodesta 1972, mutta kyllä tämä kurdien pako oli yksi järkyttävimmistä tapahtumasarjoista, joita koskaan olen kuvannut. Kurdit lähtivät pakoon Saddam Husseinin armeijan kostoa, pakenivat yli lumisten, kuraisten, kylmien vuorten kohti Turkin ja Iranin rajaa. Siellä pienet tytöt kantoivat selässään vielä pienempiä tyttöjä. Useat ihmiset näkivät nälkää matkalla, vilustuivat, paleltuivat ja näin myös kuinka ihmisiä kuoli siellä, kuinka eräs isä hautasi pienen tyttärensä siellä hyvin nopeasti koruttomin menoin. Kurdit ovat olleet uhreina tuolla alueella jo vuosisatojen ajan. Sanotaan, että kurdien ystäviä ovat ainoastaan vuoret ja viime vuosien tapahtumat ovat edelleen vahvistaneet tuota uskoa, ottaen huomioon, mitä Syyriassa tapahtui. Kurdejahan asuu Turkin, Syyrian, Irakin ja Iranin alueella.